Päivää. Tai ilta. Minä olen salapoliisi ja tänään me ollaan salaisissa aalaisissa etsimässä Kallea. Mennään eteenpäin. Olisiko Kalle täällä? Kaupus, oi. Joku... Onko Kalle täällä? Ei. Kalle ei ollut siellä. Okei, mennään eteenpäin. Oi vitsi, mikä toi oli? Aamu kuuli ääne. Se on melkein sydäri. Jatketaan. Nyt me ollaan täällä ulkona. Nyt me ollaan saatu tutkimustulokset, eli... Ei mitään. Sitä oli varmaan ihan turha reissu, kun ei ihan Kallea mistään löydy. Missäkään se voisi muuten olla? Ei, mitä sä tiedät? Ei, minä olen etsimässä Kallea tässä koko ajan. Mutta kun ei sitä löydy mistään. Mä en näin sitä koskaan. Mulla on vaan sanottu, että Jesu täällä ja tutkia sitä. Niin, en kyllä mäkään ole koskaan nähnyt Kallea, mutta... Voi vitsi, se on semmonen kitupiikki, että... Mennään sisälle tutkimaan. Aha. Joo, mennään etsimään Kallea. Nyt minä menen piiloon Kallea. Jos Kalle sattuu tulemaan tuosta ovesta, niin minä olen piilossa. Ja sitten kun hän tulee, nappaan hänet. Okei, me ei löydetty sitten Kallea niin kuin yhtään mistään. Ulkona ei ollut, mutta... Tiedätkö sä, missä Kalle voisi olla? Me ollaan tultu nyt siihen lopputulokseen, että... Kalle ei löydy mistään. Meidän oltiin nyt lähteä sitten täältä. Mitä vitsiä sä teet? Tämä on tunteellinen hetki. Mitä? Mitä sä teet? Saanko kysyä? Mä yritän pestä mun aivoja tällä saippualla, että mä sillä mä olisin Kallen.